No niin, eli nyt lähdetään sitten miettimään siihen tehtyyn sanotuksen sävellystä. Ja kannattaa aluksi alkaa pohtia semmoista, että minkälainen tunnelma siinä tekstissä on. Eli mulla tässä Siilibiisissä oli nyt ehkä vähän tämmöinen surumielinen tunnelma. Eli mä ajattelin, että tämä voisi olla semmoinen mollibiisi ja ehkä semmoinen vähän rauhallisempi, semmoinen balladi. Mutta jos sulla on se teksti enemmän semmoinen menevä, niin sitten sä voit valita siihen sävellajiksi duurin. Hyvä apuväline sitten silloin, kun ruvetaan tekemään biisiä, sitten jos vaikka teette myöhemmin kotonakin, niin on nämä puhelimesta löytyvät ääninauhurit. Eli voi äänittää itselle muistiin niitä ideoita, mitä vaikka melodiasta tulee, koska aluksi voi olla vähän hankaa tavalla ehkä muistaakin sitä sitten, kun lähtee tapailemaan jotakin, niin laittaa vaan ääninauhuri pyörimään ja lähteä sinne jotakin miettimään ja lallattelemaan. Ja niitä äänityksiä voi tehdä useammasta, kun alkaa tulla semmoinen, mihin on tyytyväinen, niin se on sitten siellä muistissa, niin sitten muistaa sen, että mitä on tehnyt. Ja voi lähteä tosiaan ihan vaikka lukemaan sitä tekstiä ja vähän tapailemaan sitä, että miltä se voisi kuulostaa. Ja mä nyt ajattelin, että tämä voisi ehkä mennä jotenkin sillä lailla, että miltä tuntuu olla siili, piikkikuoren alla, siilin tunteet piili. Mitä ajattelee tuo piikikäs pallo? Pihan poikki tallustaa, älä vain sitä tallo. Ja se oli siis se A-osa. Sitten kun mennään tuohon kertsiin, eli B-osa, niin yleensä B-osa kannattaa se melodia olla ihan vähän semmoinen erilainen. Ja yleensä se monesti B-osassa, kun se on tavallaan semmoinen, mikä kertaantuu, niin se on yleensä saattaa mennä sieltä vähän korkeampaa se melodia. Eli se voisi olla vaikka, että nukutko jo siili, on jo marraskuu, kauhean pimeä, ihminenkin uupuu. Voisipa itsekin tehdä talvipesän puun juuren alle, siellä odottaa kesää. Eli jotakin semmoista. Ja ei tarvitse tosiaan heti olla valmista ja ihan rohkeasti vaan kokeilla kaikkea erilaista. Ja tosiaan sitten tallentaa sillä puhelimen äänittimellä vaikka sitten sitä, miltä tuntuu olla siili. Eli niitä kaikkia ideoita sitten sinne ääninauhuriin muistiin ja sinne voi laittaa vaikka sitten aina numeroja, että mikä se on. No sitten kun ollaan päästy siihen vaiheeseen, että meillä on jo jonkinlainen idea olemassa, niin sitten ruvetaan äänittää. Eli taas sieltä mikrofonia plussa. Ja sitä voi ensin lähteä vaikka sillä soittelemaan ja kokeilla, että mikä siihen passaisi siihen taustalle. Ja nyt sitten, jos sä olit valinnut sen, että sulla on semmoinen surumielinen se eli molli, niin silloin vaihdat täältä sävellajista se mollisävellaji. Jos sä taas ajattelit, että se oli se iloinen, niin sitten piet tuo duuri. Ja mollissa kannattaa nyt valita se A-molli, niin sitten pärjäs niillä valkoisilla koskettimilla. Eli tuolta sitten vaihdat A-mollin. Ja aloitan nyt sitten sillä harmoniasoittimella, eli tuolta neliövalikosta, niin joko kitara tai sitten piano. Mä valitsen nyt kitaran. Ja se perusaste löytyy tuosta keskelle, eli A-molli on meillä nyt se perusaste, ja sitten ne 4. ja 5. aste löytyy tältä vierestä, eli E ja D olisi tässä A-mollissa, ne mitä kannattaa ehkä eniten käyttää. Ja C-ssä samoin, niin sulla on se C siinä keskellä ja F ja G on siinä vieressä, niin niillä aika pitkälti pärjää. Eli yleensä aina laulut alkaa sillä perusasteella, niin kannattaa sillä lähteä kokeilemaan, että voisiko se lähteä sieltä. Ja tähän voi kokeilla sitten lähteä laulaa päälle sitä omaa melodiaa. Miltä tuntuu olla siili, piikkikuoren alla, siilin tunteet pii. Voisiko sitä mennä? Siili, mitä ajattelee tuo piikikäs pallo? Pihan poikki tallusta, älä vain sitä talloon. Eli siinä voi vähän kokeilla, että mikä sointu siihen sitten passaa. Ja voi kirjoittaa itselle sitten ylös niitä, eli voi laittaa sieltä A-molli ja E-molli niitä ylös itselle, niin muistaa sitten missä järjestykseen tuli. Tai vaikka tänne sanotuksen yläpuolelle sitten laittaa niitä sointuja, että mikä sopii mihinkin kohtaan.
Ja sitten kun alkaa olla sillä jo mielessä se, että mitä sointuja sinne tulee, niin sitten voi ruveta äänittää. Eli vaikka tuonne sitten laittaa itselle muistiin. Ja siinä vaiheessa voi kokeilla laittaa sitä autoplaytä päälle. Eli silloin se pysyy sitten jonkinlaisessa tempossa. Ja silloin sitten taas kannattaa ehkä säätää sitä tempoa hitaammaksi, että se ei ole hirveän nopea. Eli taas sitten riippuen siitä, minkä tyyppisen kappaleen sä halusit tehdä, että onko se hidas ballaadi vai vähän menevämpi, niin sen mukaan sitten valitset sen tempon. Laita vaikka 59 ja kokeilla sitä. Ja olisi tommonen. Ja sitten voi ottaa introna taas vähän sitä sointua siihen. Ja sitten kun on siihen tyytyväinen, niin sitten voi laittaa äänityksen päälle. Ja ensin tosiaan voi äänittää sen tausta ja sitten sen päälle sen laulun. Mä pistän tosta nyt äänityksen käyntiin ja mietin sen laulun kanssa. Mä laulan tähän päälle nyt sitä. Eli introksi tulee ensin pari tahtia A-mollia. Ja muista paljonko sä sinne soittaa. Miltä tuntuu? Tuntuu olla siili. Piikkikuoren alla siilin tunteet piili. Mitä ajattelee tuo piikikäs pallo? Pihan poikki tallusta, älä vain sitä tallo. Ja voi vaikka tehdä noin, että äänittää ensin sen yhden osan ja sitten täältä raitavalikosta, jos haluaisit jatkaa sitä äänitystä, niin täältä voisit lisätä niitä tahteja. Eli mulla nyt oli tuossa tuo A-osa, niin tänne sitten vaan laittaa lisää tahteja. Sitten voi vaikka äänittää se laulunkin siihen valmiiksi. Eli laulu sitten löytyi tuolta sointin valikosta. Ja se oli se mikrofoni, ääni. Ja sitten tästä vaan punaista ja sitten taas muistat paljonko sulla sitä introa. Eli mulla oli pari tahtia sitä A-mollia ja sitten lähteä laulaa siihen päälle. Ja nyt taas laulua äänittäessä kannattaa olla ne kuulokkeet, että se muu ääni ei vuoda sinne sitten siihen. Mutta mä nyt en laita, että te kuulette, että mitä mä äänitän. Miltä tuntuu? Tuntuu olla siili. Piikkikuoren alla siilin tunteet piili. Mitä ajattelee tuo piikikäs pallo? Pihan poikki tallusta, älä vain sitä tallo. Eli näin. Ja sitten taas sitä raitavalikosta voi katsoa, että mitä on tehnyt. Ja sitten kun siirtää tuonne tuon osoittimen, niin sitten sitä äänitystä voi jatkaa tuolta. Eli niitä osia voi äänittää, vaikka sillä ei tarvitse kaikkea tehdä putkeen, vaan sitten voi tuosta jatkaa sitä äänitystä sitten, että voi tehdä sen B-osan sitten vaikka kun on valmis. Ja sitten jos tosiaan on vaikka hankala muistaa sitä sitten, että mitä jos nyt oli ajatellutkaan siihen B-osaan, niin sitten voi kuunnella sitä oman puhelimen äänityksestä se, että miten se B-osa meni ja siitä taas jatkaa sitten.